Hienoa. Arniikka Kuusisto, ole hyvä. No niin, kiitos kovasti ja tervetuloa kaikki minunkin puolestani. Ja täytyy heti ensin mainostaa, että mulla on siis juuret tietysti Hämeessä Ruovedella, että sikälikin oikein mukava olla mukana tällaisessa. Joo, ja mulla on aika paljon tässä asiaa. Tässä oli nyt vähän niin kuin ajatuksena, että ensin aika semmoinen tuhti tietopaketti ja sitten lähdetään soveltamaan. Mua saa keskeyttää, mutta mä en valitettavasti näe mitään muuta kuin omat tiat, joten sitten pitää huikata sieltä. Ja sitten lopuksi voidaan ottaa sitten kysymyksiä, että jos se on helpompi, niin voidaan tehdä niin. Mutta tosiaan aiheena on nyt lasten arvojen rakentuminen ja katsomuksellinen yhdenvertaisuus varhaiskasvatuksessa. Ja tässähän on niin kuin jo ihan itsessään tällaisia jättimäisiä käsitteitä mukana, joten senkin takia vähän nyt sillä lailla kalvosulkeisia, että pahoittelen jo etukäteen. Ja mä näytän tässä ihan nopeasti, me ollaan tehty useampia eri tutkimushankkeita, jotka on tämän alustuksen taustalla, ja mä tuun ennen kaikkea puhumaan tällaisesta varhaiskasvatuksen moninaisuuteen liittyvästä hankkeesta, jonka mä oon toteuttanut jo aikaisemmin, ja sitten kahdesta Suomen Akatemian rahoittamasta varhaiskasvatukseen liittyvästä hankkeesta, joita mä oon johtanut kautta pyörittänyt. Ja ihan ensin ajattelin avata vähän tätä kenttää, jonka kanssa me kaikki ollaan tekemisissä joka päivä. Eli mitä tavallaan se moninaisuus on tällä hetkellä siellä kentällä? Et miten sitä voisi, kun sehän ei ole, tavallaan hirveän usein puhutaan siitä kulttuurien tai kielten tai katsomustenkin moninaisuudesta aika sellaisella tietyllä tavalla lokeroivasti. Ja tässä on oikeastaan auttaa aika paljon, jos rupeaa ajattelemaan sitä moninaisuuden moninaistumista tavallaan tämmöisen superdiversiteettikäsitteen kautta. Ja se oikeastaan se tarkoittaa sitä, että tavallaan sekä yksilöiden omat käsitykset maailmasta, että perheiden moninaisuus, yhteisöjen moninaisuus, kaikki jatkuvasti muuttuu moninaisemmaksi. Eli kun aikaisemmin on ajateltu ehkä, että joku tietty perhe, vaikka on, sanotaan nyt on niin kuin adventistiperhe tai muslimiperhe tai tällä lailla, nyt on niin kuin enemmän ja enemmän sitä, että perheessä vanhemmat on keskenään erilaisista taustoista ja sitten myös niin kuin se, sanotaan nyt se adventismi tai muslimitausta saattaa näkyä hyvin eri lailla eri yksilöiden ja perheiden arjessa. Ja tämä superdiversiteetti käsitteenä on nimenomaan kriittinen suhteessa näihin väittämiin, joiden mukaan maahan muuttaneiden elämää voitaisiin tarkastella ainoastaan tämmöisen kulttuurisen tai etnisen linssin kautta. Ja tässä perustana on kritiikki monikulttuurisuusajattelua kohtaan, etnisiä ja kulttuurisia eroja vahvistavana ajattelumallina. Ja sen sijasta otetaan lähtökohdaksi yksilöiden ja ryhmien eletty elämä, jossa toki näillä kulttuurisilla ja etnisillä eroilla saattaa olla paikkansa, mutta se sosiaalinen todellisuus ei typisty näihin, vaan että nimenomaan lähdetään katsomaan niitä ryhmien sisäisiä ja yksilöllisiä eroja siinä laajemmassa sosiaalis-taloudellis-poliittisessa yhteiskunnallisessa kontekstissa. Ja tässä on itse asiassa hyvä lähde, jos teitä kiinnostaa, niin on netistä löytyy avoimena tämmöinen tuore kirja näkökulmia maahanmuuton moninaisuuteen, joka tuli joulukuussa ulos. Ja sitten jos me lähdetään katsomaan, että mitä tämä varhaiskasvatuksen ja katsomusten näkökulmasta ja arvojen näkökulmasta tarkoittaa. Niin ensinnäkin tämä tämmöinen kuplamalli, niin tätä voi ajatella suppilona. Eli se, että kun yhteiskunta on hyvin moninainen katsomuksellisesti ja arvojen ja kulttuurien ja kielten näkökulmasta, niin sitten, että mitä se tarkoittaa tuolla yhteisöllisellä eli varhaiskasvatuksen tasolla. Ja sitten taas, että miten niin kuin se vaikuttaa perheiden elämään ja miten se vaikuttaa jokaisen yksilön elämään. Mutta sitten taas toisaalta jokainen yksilö, lapsi ja aikuinen omalla toimijuudella on läsnä siellä ja vaikuttaa siihen perheeseen ja siihen yhteisöön päiväkodissa ja varhaiskasvatuksessa yleensä ja sitten toisaalta niinku yhteiskunnan osana. Eli tavallaan niinku nämä vaikuttaa toisiinsa tällaisen suppilorakenteen ikään kuin kautta.
Ja mehän kaikki tiedetään, että yhteiskunnassa arvot on polarisoitunut. Siihen ei pelkästään vaikuta maahanmuutto, vaan myös niin kuin sekularisoituminen ja individualismi esimerkiksi kasvatusarvona. Ja sitten toisaalta tietysti siellä yhteiskunnallisella tasolla on myös varhaiskasvatussuunnitelman arvopohja. Ja sitten jos me ajatellaan vaikka tätä tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnittelua, joka on nyt monilla teilläkin varmaan siellä meneillään näitä prosesseja, niin sekin vaikuttaa toki siihen, että mitä asioita on sellaisia, mihin me kiinnitetään huomiota siinä. Mutta sitten toisaalta, mitä enemmän meillä on erilaisia arvoja arjessa, niin sitä enemmän saattaa myös aiheutua erilaisia arvojännitteitä, kun esimerkiksi käsitys siitä, että mikä on lapsen paras, niin saattaa olla hyvin erilainen eri ihmisillä ja vaikka perheen ja varhaiskasvatuksen henkilöstön välillä. Mä varmistan tässä kohtaa, kuuluuko nyt, kun mulla kuului äsken joku omituinen tommonen. Kyllä kuuluu. Hyvä, no niin, kiitos. Joo, ja tosiaan sitten kun me mietitään sitä vaikka lapsen kasvua ja kasvatusta ja opettamista ja oppimista ja arvojen ja katsomusten rakentumista, niin tällainen suppilorakenne siellä jokaisen lapsen kasvuympäristön näkökulmasta, niin siihenhän vaikuttaa sitten totta kai nimenomaan siis lapsen, no ihan siis biologia ja temperamentti ja erilaiset neuropsykologiset asiat, sitten toisaalta kiintymyssuhteet ja perhe siellä lähisuhteiden vuorovaikutuksessa ja sitten varhaiskasvatuksessa vertaissuhteet ja myös siellä kiintymyssuhde. Ja jos me katsotaan tässä arvoja käsitteenä, niin arvothan tarkoittaa tilanteesta toiseen muuttumattomia tavoitteita, elämää ohjaavia periaatteita yksilön tai ryhmän tasolla. Eli mikä on tärkeää ja arvokasta jokaiselle meistä. Ja tämmöisessä yksi tämmöinen klassinen arvoteoria on Schwarzin arvoteoria. Ja siinä korostetaan ennen kaikkea sitä, että mikä siellä taustalla oleva motivaatio on näissä meille tärkeissä ja arvokkaissa asioissa. Ja tehdään eroa tavallaan yksilön arvoihin liittyvien prioriteettien, mikä on kaikkein tärkeintä niissä, ja sitten toisaalta sellaisten niin kuin laajempien tämmöisten arvorakenteiden välillä, eli vaikka että kuinka avoimia me ollaan muutokselle tai kuinka paljon me uskalletaan ylittää itsemme jossain asioissa, mennä tavallaan mukavuusrajan ulkopuolelle. Ja tämä malli kuvaa arvoja tuommoisena ympyränä, jatkumona, tässä vielä vähän isompana, vaikka ei tästäkään kauhean hyvin näin lukea, mutta ihan vaan sellaisena niin kuin yleisenä, että mitä me tarkoitetaan arvoilla, niin ajattelin nostaa tämän tähän. No sitten taas katsomukset on, arvot on tavallaan katsomuksen leekopalikoita, ja niistä muodostuu sellainen yleisempi elämän filosofia tai sellainen niin kuin jokaisen yksilön aivan ainutkertainen tapa nähdä maailma, ymmärtää, tehdä merkityksen antoja, vaikka nyt tuossa alussa, kun mäkin sanoin, että okei, että joskus tuntuu, että on tähdet väärässä asennossa, kun ihan samat Teamsin nappulan painamiset ei teekään sitä, mitä ne yleensä tekee, niin tavallaan se, että minkälaisia merkityksiä me annetaan, tämä nyt oli tietysti vähän tämmöinen vitsiesimerkki, mutta että jos elämässä sattuu jotain niin kuin hyvää, joku sellainen niin sanottu onnenpotku tai toisaalta tulee jotain vastoinkäymisiä, niin ajatellaanko me, että se johtuu jostain vaikka meidän aiemmin tekemästä tai onko siinä joku just nimenomaan, no horoskooppihan sanoi näin, tai että onko siinä joku, että joku yliluonnollinen voima, Jumala tietää paremmin, että mikä on suuressa mittakaavassa minulle parasta. Että miten tavallaan me, niin kuin, minkälaisia merkityksiä me annetaan niille arjen tapahtumille. Ja katsomuksessa yhdistyy usein sekä tällaiset tietyllä tavalla johonkin tiettyihin katsomusperinteisiin, kuten uskontoihin liittyvät elementit, mutta sitten myös erilaiset muut uskomukset ja varsinkin lapsilla ja nuorilla, niin ne on aika sellaisia hybridisiä, että siellä vaikuttaa. Mä näytän teille kohta jotain esimerkkejä meidän aineistosta, lasten, varhaiskasvatusikäisten lasten aineistosta, niin siellä siis vaikuttaa siis Frozenin käsitykset
Taijasta ja sitten toisaalta niin kuin Minecraftin tavallaan tällaisen pelillisyys, se, että elämän jälkeen tulee seuraava elämä ja pääsee seuraavalle levelille ja sitten tulee ikuinen zombielämä, niin kuin mulle muutama eskarilainen sanoi. Niin tavallaan nämä on ne sellaiset uniikit katsomukset, joiden kanssa jokainen lapsi ja aikuinen tulee sinne varhaiskasvatuksen arkeen. Ja koska meidän taustat on niin erilaisia ja sitten ne kotien perinteet ja arvot on erilaisia, niin sitten ei ole tavallaan mikään ihme, että näille tulee välillä jotain sellaisia jännitteitä. Ja sitten jos me katsotaan sitä, että miten arvot oikeastaan siirtyy sukupolvelta toiselle, ensinnäkin tietysti vanhemmilta lapsille kotona, mutta sitten myös varhaiskasvatuksessa ja tietysti myöhemmin koulussa ja muutenkin laajemmin yhteiskunnassa, niin mä oon tutkinut suomalaisten nuorten näkökulmia tähän, ja he olivat sitä mieltä, että perheen ja yhteisön arvoja he itse ainakin ovat omaksuneet eniten sillä lailla, että kun se kasvuympäristö on ollut sellainen, että se on turvallinen tila keskustelulle, eli voi myös tehdä sellaisia niin kuin vaikeita tai kriittisiäkin kysymyksiä. Ja mulla on tällainen jotenkin hauska esimerkki omasta elämästä, kun mä muistan joskus parikymppisenä, muutin ensimmäisen omaan kotiin ja sitten kysyin joskus mun isoäidiltä, mun mummulta, että minkä takia kalasta pitääkään ottaa niin kuin pää ja pyrstö pois, että kun meillä on aina otettu se pää ja pyrstö leikattu pois ennen kuin se on laitettu uuniin, niin sitten mun mummu sanoi, että ei, että se oli vaan se yksi vati, joka meillä oli aina käytössä joulupöydässä, että siihen hienompaan astiastoon, niin siihen kuuluu semmoinen vati, joka on niin kuin vähän lyhyt tavallaan kokonaiselle kalalle. Ja tämä on niin kuin mun mielestä hyvä esimerkki siitä, että jos me ei niin kuin tajuta kysymyksiä, että minkä takia joku perinne, että mitkä arvot siellä on taustalla, että jos me vaan tavallaan, niin kuin, että se kyseenalaistaminen on välillä tosi, tosi hyödyllistä, että saadaan niin kuin selville sitä, että ei niissä aina ollutkaan mitään sellaista, niin kuin, sellaista syvällisempää tarkoitusta, vaan se oli se kalavati, joka nyt sit sattui sopimaan parhaiten, kun pyrstöjä pää leikattiin lohelta pois. Joo, mutta sitten myös se, että kun yhteisössä, jos me ajatellaan varhaiskasvatuksen yhteisöä vaikka, jos eri perheissä on samantapaiset arvot keskenään, niin silloin on tietysti paljon helpompaa ylläpitää jotain arvoja. Jos me mietitään vaikka sitä, että tuleeko kaikki perheet joulujuhlaan osallistumaan tai kevään päätösjuhlaan, tai sitten jos vaikka halutaan joku sellainen, että kaikki kutsuu kaikki synttäreille tai että ei niin kuin syödä, sanotaan nyt, että vaikka että kaikilla on karkkipäivä lauantaina eikä muuten niin kuin mässytetä karkkia. Tämän tyyppisiä asioita on tietysti todella paljon helpompi ylläpitää, jos ne ollaan vanhempien kesken sovittu. Eli se, niin kuin tietysti tiedättekin, että varhaiskasvatuksessa on tosi tärkeää, että on niin kuin yhteiset pelisäännöt. Ja sitten taas toisaalta, mikä oli mun mielestä todella kiinnostava näiden nuorten aineistossa, oli se, että kun heidän mielestään se arvoperinne teki heidän vanhemmistaan onnellisia, niin silloin oli paljon todennäköisempää, että nämä nuoret omaksu samoja arvoja kuin mitä heidän vanhemmillaan oli. Eli ei pelkästään se, että niin kuin vanhemmat tekee niin kuin opettaa, vaan myös, että se tekeminen näyttää tekevän heistä onnellisia itsestään. Ja että lapset on oikeasti todella niin kuin skarppeja tunnistamaan näitä tällaisia. Heillä on tosi, tosi tarkat tuntosarvet myös näissä asioissa. Ja sitten tosiaan tällainen koko kylä kasvattaa ja tietysti mieluiten niin, että varhaiskasvatuksessa ja kotona olisi niin kuin samantyyppisiä sääntöjä ja arvoja ja prioriteetteja. Joo, no sitten ihan tässä mä ajattelin vaan mainita nopeasti, tämmöinen Harris on työryhmineen tutkinut sitä, että miten tavallaan, millaisissa asioissa lapset uskoo myös tällaisiin näkymättömiin asioihin, kuten bakteereihin tai hammaskeijuun tai Jumalaan, näissä oli tosi iso merkitys sillä, että mitä aikuiset siinä ympärillä on,
on sanonut heille. Eli jos vaikka, mä oon nyt itse asiassa just oon menossa vastaväittäjäksi Norjaan sellaiseen tutkimukseen, jossa on tarkasteltu uskonnon paikkaa varhaiskasvatuksessa. Ja siinä oli niinku tällainen Rampenissen niminen tonttu, johon sitten jotkut lapset, joka oli osana sitä varhaiskasvatuksen tämmöistä joulukuun niinku, vähän niin kuin adventtikalenterityyppistä tunnustuksetonta, niin sitten siinäkin oli tullut tällaisia tilanteita vastaan, että jotkut vanhemmat oli kriittisiä siihen, että lapsi alkoi uskoa siihen, että se Rampenissen oikeasti niinku tekee taikoja yön aikana siellä päiväkodissa. Ja nämä on kiinnostavia tietysti kysymyksiä. Ja että miten ne esitellään, että esitelläänkö se tietyllä tavalla totena se tonttu vai niin kuin, että ja missä menee niin kuin leikin ja taian ja sadun tavallaan se raja, että se ei olekaan aina se, että puhutaanko niin kuin uskonnosta sillä lailla totena, vaan että se voi olla ihan yhtä hyvin se tonttu, josta sitten niin kuin tavallaan se diskurssi alkaa mennä sellaiseen suuntaan, että sitten lapset oikeasti uskoo siihen, että tavallaan niin kuin nämä on semmoisia pohdintojakin, mitä voisi niin kuin henkilökunnan kesken miettiä. Toisaalta se taian läsnäolo siellä arjessa on myös tosi jotenkin ihanaa ja se yhteinen leikki, mutta et miten me puhutaan siitä yhteisestä leikistä, että puhutaanko me, että tämä on yhteinen leikki, jota kaikki leikkii jouluaikaan, niin kuin joulupukista vaikka tai niistä tontuista, vai että esitelläänkö se tavallaan niin kuin totena. Joo, mutta tässä nyt oikeastaan olin vaan nostanut sen, että myös yhteiskunta on muuttunut todella paljon, ja tästä on jo puhuttu 90-luvulla nyt niin kuin varsinkin, niin Helena Helvi on näitä tutkinut myös Suomessa. Ja nythän tavallaan se yhteiskunnallinen muutos on vielä enemmän mennyt sellaiseen niin kuin sekulaarimpaan, maallistuneempaan suuntaan, ja sitten toisaalta puhutaan niin kuin jälkisekulaarista tai maallistumisen jälkeisestä tilanteesta, mutta sitten samaan aikaan ne on myös paljon sellaisia uskonnollisia olemisen tapoja sekä siis Suomessa koko ikänsä asuneiden että Suomeen muualta muuttaneiden elämässä. Ja tavallaan niin kuin näillä lapsilla ja aikuisilla on tietysti ihan yhtä lailla pitäisi olla paikka jotenkin kokonaisena itsenään olla osa sitä varhaiskasvatuksen yhteisöä. Ja sitten mitä enemmän se ympäristö tulee sekulaarimmaksi, niin sitten me saatetaan jotenkin huomaamatta ulos sulkea aika vahvastikin välillä sillä puhumisen tavoilla näitä. Ja tässä tulee sitten niitä yhdenvertaisuus ja ongelmia, että koska kaikilla pitäisi olla kuitenkin yhtäläinen oikeus tulla sen oman koko identiteettinsä kanssa sinne varhaiskasvatuksen yhteisöön. Ja näissähän esimerkiksi tuolla Amerikassa on tällainen tosi kiinnostava tutkimus ja käsite Nasirin ja Al-Aminin tämmöinen identiteettiturvallinen tila. Eli esimerkiksi he on kirjoittaneet siitä, että silloin kun uskontoon liittyvä pukeutuminen näkyy ulospäin, esimerkiksi jos on huivi tai joku muu tällainen ulkoinen markkeri niin sanotusti, niin se saattaa olla yksilölle, niin kuin, miten he kirjoittaa tämän, intensely private and painfully public. Eli se on sama aika niin kuin intensiivisen yksityistä ja sit, niin kuin kipeän julkista. Et sä et voi niin kuin valita joka siinä hetkessä, että tuutko sä kaapista ulos sen oman katsomuksen kanssa, vaan että se niin kuin näkyy koko ajan. Ja se voi sitten aiheuttaa monenlaisia ulossulkemisen kokemuksia. Ja kun me katsotaan sitten varhaiskasvatuksen toimintaohjaavia asiakirjoja, me ollaan vertailtu Suomen, Ruotsin ja Norjan asiakirjoja, niin yksi tosi kiinnostava asia tässä on, että esimerkiksi Ruotsissa tämä kulttuuriperintöä, siellä niin kuin velvoitetaan siirtämään kulttuuriperintöä, mutta sitten sitä ei ole varsinaisesti määritelty. Ja sitten siellä on tullut tosi semmoisia erikoisiakin esimerkkejä, että tässä Göteborgin ja Linköpingin yliopistojen hankkeessa oli esimerkiksi sellainen tapaus, että lapset oli mennyt tutustumaan päiväkotiryhmän kanssa kirkkoon, ja siellä oli sitten tipupukuun pukeutunut aikuinen kertonut pääsiäisen tapahtumista,
Ja sitten kun päiväkotiryhmä oli mennyt takaisin sinne päiväkotiin, niin lapsi oli piirtänyt sitten kuvan ristiinnaulitusta tipusta. Ja lapsen tulkintahan oli tästä niin kuin täysin looginen, mutta et kun siellä ei ollut mainittu niin kuin varsinaisesti, siis ei ollut mainittu Jeesusta, eikä ollut varsinaisesti mainittu niin kuin mitään muitakaan tavallaan hahmojen nimiä, ja kun se oli tavallaan niin kuin jotenkin oli kerrottu siitä kuitenkin sitten niitä Raamatun kertomuksen niin kuin tavallaan tapahtumia, niin sitten se lapsen tulkinta oli looginen, mutta et siinä voi jo miettiä, että niin kuin, mitä me oikeasti siirretään, jos, niin kuin, jos me ei uskalleta puhua niin kuin niistä oikeilla nimillä, että kuka siellä ristiinnaulitti, että eihän se nyt mikään tipu ollut. Ja sitten toisaalta myös tämmöinen tärkeä näkökulma on se, että miten me ymmärretään suomalaisuus ja tavallaan nämä me ja se toinen. Että jos se niin kuin me ja suomalaisuus on sellainen niin kuin yhä maallistuneempi ex-luterilaisuus, niin se sulkee ulos sekä luterilaiset, jotka uskoo luterilaisen opin mukaan, että sit niin kuin kaiken muu paitsi sen sekulaarin. Ja tavallaan tässäkin on isoja riskejä, että miten me osattaisiin tavallaan nähdä jokainen yksilö sen oman katsomuksen kanssa yhtä arvokkaina ja että heillä olisi yhtäläiset oikeudet ja mahdollisuudet olla osa sitä yhteisöä. Tätä just Vertovek, joka on tämän superdiversiteettikäsitteen myös kehittänyt, niin hän puhuu yhteiskunnan uudesta ja vanhasta moninaisuudesta. Ja tavallaan, jos me mietitään, että kuinka paljon sitä uutta suomalaisuutta mahtuu siihen meidän käsitykseen suomalaisuudesta ja meistä siellä varhaiskasvatuksen yhteisössä. Niin tämähän on ihmisoikeuskysymys ja se on sosiaalisen oikeudenmukaisuuden kysymys. Sitten katsotaas, nämä on varmaan jo pääasiassa puhunut, mutta eli tavallaan tarkoituksena on tukea lasten omien kulttuuristen ja katsomuksellisten identiteettien kehittymistä ja sitten toisaalta tuoda sellaista näkyvyyttä perinteiden ajattelutapojen moninaisuudelle. Nämä nyt varmaan on jo käsitellyt. Joo, ja sitten sitä piti vielä mainita tuosta individualismista kasvatusarvona, että koska yhä useammat vanhemmat ajattelee, että me ei niin kuin mainita omista katsomuksista lapsille mitään kotona, että sitten he saavat itse päättää, kun he ovat aikuisia. Mutta sehän on tietyllä tavalla, jos me mietitään, niin kuin, että eihän me kielenkään kanssa toimita niin, että lapsi saa sitten itse päättää, kun täyttää 18, että mikä sen äidinkieli on. Että pitäähän meidän antaa tavallaan niin kuin jotain sellaisia palikoita siihen, että mitä kaikkia arvoja on olemassa ja mitä kaikkia perinteitä on olemassa. Ja sitten niitä voi sitten tavallaan kriittisestikin tai rinnakkain esitellä sekä varhaiskasvatuksessa että tietysti myös kotona. Mutta että tämä tarkoittaa sitä, että koska kodeissa se arvokasvatus on vähentynyt ja katsomuskasvatus, tavallaan varhaiskasvatuksella ja koululla ja vertaisryhmällä ja medialla arvokasvattajina on entistäkin suurempi rooli. Ja sitten toisaalta, jos me mietitään tämmöisiä klassikkoteorioita, joissa niinku kognitiivista tai moraalista kehitystä on tarkasteltu Piageten tai Kolberin teorioita, niin nehän oikeastaan vasta alkaa sieltä, kun lapsi tulee kouluiässä jotenkin vanhemmaksi, mutta että me kaikki, jotka ollaan nuorempia lasten kanssa useammin tekemisissä, niin tiedetään, että siellä on aivan valtavan hienoja ajatuksia ja kysymyksiä myös, jotka saattaa välillä niin myös tulla vähän sellainen puun takaa, että on myös tosi tärkeää, että me ollaan kasvattajina ja aikuisina ja ammattilaisina reflektoitu niitä meidän omia ajattelumalleja ja mietitty sitä, että miten me vastataan erilaisiin kysymyksiin. Ja aika useinhan on myös hyvä keino, jos tulee tosi vaikeita kysymyksiä, niin tavallaan jakaa se kysymys sille koko lapsiryhmälle ja istua alas ja miettiä yhdessä, että miten niin kuin te ajattelette. Tavallaan avata sitä kysymystä kaikille, ja koska sehän myös demokratisoi sitä tietoa. Et eihän me aikuisetkaan osata vastata kaikkiin näihin suuriin elämän kysymyksiin
niin tietyllä tavalla jotenkin oikein. Että näistä on tosi paljon erilaisia tapoja ajatella, ja se on mun mielestä tosi tärkeää, että se tuodaan lapsille esiin, ja sitten tosiaan sitä kautta lapset on siinä ihan yhtä lailla eksperttejä, ja saadaan sitten demokratisoitua sitä tietoa sekä aikuisten ja lasten välillä, että sitten erilaisten katsomustaustojen ja lasten perheiden välillä. Ja nyt mä ajattelin kertoa muutaman esimerkin täältä lasten aineistosta, tämä on vaan tällainen, mä olin niinku tehnyt tämmöiset visualisoinnit lasten siitä aineiston tuottamisesta, eli tässä oli 45 vastaajaa ja kahdessa kaksikielisessä suomalaisessa päiväkodissa ja siinä oli eskarilaisia ja sitten, tai 3-8-vuotiaita, kun sitten heitä seurattiin sitten koulun puolelle. Tämä on vain esimerkki siitä, että lapset on tietyllä tavalla siinä niin kuin stageillä, koska he on itse kerännyt sen, tehnyt sen aineiston tablettitietokoneella ottamalla valokuvia ja videoita ja muuta. Et he on tavallaan ollut niin kuin aivan tosi aktiivisesti tässä tiedon tuottajana. Ja sit lisäksi siinä tehtiin tällainen käsinukke-haastattelu, jossa oli tosi, itse asiassa oli todella kiinnostava aineisto, koska siinä oli tällaisia väittämiä, että esimerkiksi lammaskäsinukke sanoo, että vietän aikaa isoäitini kanssa, koska tykkään hänen seurastaan. Ja sitten kissakäsinukke sanoo, että vietän aikaa isoäitini kanssa, koska saan häneltä herkkuja. Ja sitten se oli hauska, kun lapset oikeasti niin kuin todella paljon pohti näitä. Että siellä tuli niinku tosi hienoa ajattelua ja perusteluja, tavallaan tällaista niinku eettistä ja moraalista pohdintaa myös paljon siinä arvojen miettimisen yhteydessä. Ja tässä oli just esimerkki siitä, että kun mä oon kysynyt, että tässä oli pupukäsinukke sanoa, että haluan mieluiten osata tehdä jotain paremmin kuin kukaan kavereistani, ja lammas sanoo, haluan mieluiten auttaa toisia lapsia niin, että he oppivat tekemään jotain yhtä hyvin kuin minä. Ja sitten lapsi sanoo, että vaikea päätös. Ja sitten hän päätyy siihen, että pupu. Eli hän haluaa mieluummin osata tehdä jotain paremmin kuin mitä kaverit, kuin auttaa toisia. Ja tässä oli myös sellainen hauska kuriositeetti, että kun mun Tampereen yliopistolta kollega Melissa Stevanovic oli analysoinut tätä aineistoa mun kanssa, niin sitten hän toi esiin, että hei Arniika, että kun sä nostat kulmakarvoja tuossa videolla tuolla lailla, niin sitten on paljon todennäköisempää, että lapsi valitsee sen jälkimmäisen vaihtoehdon. Ja tämä oli tavallaan mulle tosi hyvä muistutus siitä, että arvot välittyy myös eleistä ja ilmeistä ja hiljaisuuksista. Ja meidän pitäisi olla senkin takia aina niin kuin tosi jotenkin herkkänä siitä, että me ollaan mietitty etukäteen asioita. Ja sitten toisaalta osattaisiin niin kuin jotenkin arvioida kriittisesti myös sitä omaa toimintaa, että mutta meidän opiskelijoista on aina tosi hauskaa, kun mulla on oma itseni varoittavana esimerkkinä meidän dioissa. Joo. Mutta erilaisten aineistojen pohjalta me ollaan muodostettu, itse asiassa Siljan kanssa myös kehitetty tätä mallia eteenpäin, niin ollaan muodostettu tällainen malli, jossa nimenomaan havainnollistetaan sitä, että kun siellä varhaiskasvatuksenkin arjessa tulee niitä sellaisia arvojännitteitä, esimerkiksi nyt vaikka siinä, että kun mä oon Ruotsissa kouluttanut rehtoreita, jotka on siis niin kuin myös varhaiskasvatuksen johtajista käytetään rehtorinimikettä, niin siellä oli tällainen esimerkki, että kun he on tarjonnut, tavallaan todennut, että joku lapsi tarvitsee erityistä tukea, niin sitten välillä vanhemmat on sitä mieltä, että heidän lapselleen ei saa tarjota tukea, koska he pelkäävät, että lapsi leimaantuu siellä varhaiskasvatuksessa. Ja tässä on sillä lailla niin kuin, tietyllä tavalla semmoinen aika tyypillinen arvoristiriita, että sekä vanhemmat tai huoltajat että varhaiskasvatuksen henkilöstö, niin heidän arvonsa on se, että mikä on lapsen paras. Mutta sitten niinku se käsitys siitä, että mikä on lapsen paras siinä missäkin tilanteessa, niin se voi olla sitten taas niinku aivan erilainen. Ja että miten näitä lähdetään sitten purkamaan siellä arjessa,
niin se on sitten 1000 taalan paikka, ja sitten välillä se menee, niin kuin tiedätte, niin menee niin kuin enemmän tai vähemmän niin kuin Strömsössä, että sitten välillä saatetaan myös oppia siitä, että okei, että no tämä toimintatapa ei nyt toiminut, mutta että silloinkin me opitaan siitä, että ensi kerralla täytyy, jos tulee vastaava tilanne, niin täytyy kokeilla jotain ihan muuta. Ja samalla tavalla ne lapsen arvot ja katsomukset rakentuu sitä kautta, että siellä tulee joku uusi tilanne vastaan, ja sitten lapsi joutuu niin kuin neuvottelemaan sitä jotenkin niitä arvojaan, että vaikka että menee naapuriin leikkimään ja sitten siellä saakin makkaraleivän välipalaksi, ja sitten ei uskalla vaikka sanoa, että meille itse asiassa syödä makkaraa, niin että mitä siinä tilanteessa sitten niin kuin pitäisi tehdä, että pitäisikö vaan olla kohtelias lapsi ja syödä se makkaraleipä, vai pitäisikö vaivihkaa laittaa taskuun ne makkarat, tai mikä on niin kuin se tapa toimia, ja kun kuitenkin lapsillekin on tärkeää sulautua joukkoon ja vertaisryhmässä saada hyväksyntää, niin ne on tosi vaikeita tilanteita. Ja tosiaan niin tässä Siljan johtamassa artikkeliprojektissa niin me nimenomaan tarkasteltiin sitä, että miten opettajan ammatillisuus rakentuu tämän samanlaisen prosessin kautta, ja just sitä, että se niin kuin prosessi saattaa edetä niin kuin myös joskus vaan puoliväliin, ja silti sitä oppimista tapahtuu. No, sitten mä väläytän täältä muutaman esimerkin sieltä lasten aineistosta, että mitä lapsille sitten on tärkeää ja arvokasta. Ja he oli tosiaan kerännyt niillä tablettikoneilla, ottanut kuvia. Nämä on kaikki lasten joko ottamia kuvia tai piirtämiä sinne padille, tai sitten screenshotteja heidän itse ottamia niin netistä ja muualta. Ja tässä oli vastauksia kysymyksiin siitä, että mikä on tärkeää ympäristössä ja yhteiskunnassa. Ja mä oon zoomannut tässä joihinkin, eli siellä oli päiväkodissa oli kaikki maininnut leikin ja kaverit. Kotona ja perheessä kaikki oli maininnut oman perheen tärkeänä kotona, tärkeimpänä. Ja sitten avaruus ja planeetat ja vesi ja tällaisia elementtejä jotkut oli ajatellut sen kysymyksen siitä näkökulmasta, että mitä me tarvitaan elämiseen. Ja sitten oli tosiaan erilaisia lemmikkejä oli laskettu sit tietysti perheenjäseneksi siellä myös. Tässä on eskarilaisen pojan esimerkki, joka mä oon kutsunut Väinöksi tässä aineistossa. Ja hän on sanonut, että ympäristössä tärkeätä on talot, niin kuin meidän talo, mikä on tässä, on rajannut sen ulkopuolelle tuosta, ja naapureiden. Ja luonnossa on tärkeää se, minkä sä näet tuossa ylhäällä siinä kuvassa, puut siis. Sitten mä oon kysynyt, miksi puut ovat tärkeimpiä. Ei ne ole kaikkein tärkeintä, mutta aika tärkeitä. Kun jos ei olisi puita, niin ei olisi lintuja, ja sitten kukaan ei tietäisi, milloin on kevät, kun niiden pesät on puiden oksilla. Ja tässäkin näkyy hyvin se lasten ajattelu tavallaan siitä jotenkin, puhutaan teleologisesta ajattelusta myös, että mitä tavallaan niin kuin, että miten lapset ajattelee niitä syy-seuraussuhteita. No sitten siellä varhaiskasvatuksen kontekstissa tosiaan tuossa toi vihreäkeltainen kuva on liukumäki, joka näkyykin tuolla jo edellisissäkin kuvissa, ja tärkeitä ryhmissä, joihin kuulun, niin siellä oli lätkäjengiä ja jalkapallojengiä, ja sitten oli erilaisia leikkikuvia. Sitten tosiaan perheessä ne perheenjäsenet tai kotona ja sitten omat tavarat, toi Mina Saakker, niin hän on tarkoittanut omia leluja ja kaikkea sellaista ja terveellistä ravintoa ja tosiaan niitä lemmikkejä. Sitten siellä oli just tämä sama lapsi, jota mä kutsuin Väinöksi, niin hän on piirtänyt sydämen ja kirjoittanut järttä, ja sitten mä kysyn siltä pojalta, että mitä se tarkoittaa täällä, niin hän on vastannut, koska mä oon rakas noille kaikille. Ja sitten hän on maininnut oman siskonsa ja äidin ja isän ja enon, ja mä oon kysynyt, että mikä tekee enosta erityisen tärkeän. Ja hän on vastannut, että joka kerta kun mä pääsen sen luo, mä pääsen McDonald'siin, joka kerta. Kerran mä pääsin sinne 2 kertaa. Mutta aika hyvin näissä näkyy tavallaan se yhdessä vietetty aika ja nimenomaan ne kohtaamiset siellä arjessa.
että lapsellehan tai meille kaikille on tosi tärkeää saada tuntea kohdatuksi tulemista joka päivä. Joo, ja nyt mä ajattelin, että skipataan itse asiassa nämä, mä katson aikaa täältä. Ja tosiaan tässä nyt oli ajatuksena nostaa sitä, että miten nimenomaan se kasvuympäristön merkitys arvojen ja katsomuksen rakentumisessa, niin ne sitten luo niitä sellaisia elementtejä, niitä leikopalikoita sinne katsomuksen ja arvopohjan rakentamiseen tosi moninaisista perinteistä ja erilaisia vaikutteita yhdistäen. Ja näistä mä taisin jo sanoakin. Sori nyt nämä tosiaan vähän tällaiset kalvosulkeiset. Täältä mä ajattelin nostaa sitä, että nimenomaan sitä varhaiskasvatuksen rooli arvojen rakentumisen ja neuvottelemisen kontekstina, koska mun lapset tulee sieltä hyvin omanlaisestaan kukin perhekontekstista, niin sitten se hyväksytyksi tulemisen tarve siinä yhteiskunnallisessa kontekstissa tavallaan, niin se, että kuinka he kokee, että he kuuluu sinne varhaiskasvatuksen ryhmään, niin se oikeastaan luo pohjaa sille, että miten meidän lapset ja nuoret vähitellen kokee sitä jäsenyyttä yhteiskunnassa. Ja mä oon tutkinut myös radikalisaatiota, ja siinäkin tutkimuksessa oikeastaan kaikki palautuu sinne varhaiskasvatukseen. Että jos tavallaan se koko elämän polku on ollut sellaista, että lapsi kokee tulevansa ulos suljetuksi, ja ettei hän mahdu siihen meidän ja suomalaisuuden tavallaan niihin meihin, joita siellä puhutaan, niin kuin meistä suomalaisista ja meistä mustikoista, jos me puhutaan jostain tietystä varhaiskasvatusryhmästä, niin sitten ne saattaa vaikuttaa tosi pitkäkestoisesti siihen, että jopa radikalisaation tavallaan eskaloimiseen. Ja tavallaan jos me mietitään opettajan ammatillisuuden jatkuvan arvioinnin ja kehittämisen näkökulmasta, niin ne arvothan on siellä kaiken toiminnan taustalla. Ne näkyy siinä, että miten me voidaan tukea jokaisen lapsen kasvua ja kehitystä siinä yhteistyössä perheiden kanssa ja sitten siinä, että minkälaisena se toimintaympäristö ja se varhaiskasvatuksen konteksti näyttäytyy lapsille. Eli kuinka tavallaan inklusiivista tai ulossulkevaa se on. Se meidän arvomaailma. Ja samalla tavalla myös siellä toimintakulttuurissa, että kuinka paljon me voidaan tosiaan tätä moninaisuutta sulkea sinne toimintakulttuurin sisään sen sijaan, että me työnnettäisiin sitä moninaisuutta sinne reunoille, että tavallaan joutuu jättämään vaikka sen katsomuksen narikkaan aamulla tullessaan päiväkotiin, vai että saako lapsi olla siellä läsnä myös ihan kokonaisena itsenään. Ja sen takia varhaiskasvatuksen pitäisi olla nimenomaan tällainen turvallinen tila, identiteettiturvallinen tila myös, niin kuin mä mainitsin, että koska kuitenkin varhaiskasvatus on sellainen välitila, jossa me harjoitellaan sitä jatkuvasti sitä yhteiskunnan erilaisissa konteksteissa olemista. Se on myös jatkuvasti muuttuva tila. Ja eteläafrikkalainen professori Cornelia Roux, joka on tutkinut myös ihmisoikeuksia, hän painottaa, että se turvallinen tila ei synny sillä lailla niin kuin kerran elokuussa, kun se uusi ryhmä aloittaa, vaan että meidän täytyy ihan joka ikinen hetki opettajana ja ammattilaisena rakentaa sitä suojattua tilaa ja tavallaan aktiivisesti koko ajan tehdä sen eteen, että se säilyy sellaisena ja rakentuu sellaiseksi. Ja opettajalta tämä pedagogisen tilan rakentaminen siten, että se pedagoginen laatu ja tuki vertaissuhteelle turvataan, vaatii myös paljon tällaista pedagogista pääomaa ja ammatillisuutta, jonka kautta niitä lasten sosiaalisia suhteita ja kuuluvuuden tunnetta ja inkluusiota tuetaan. Ja tässä onkin hyvä pohtia just, että miten paljon moninaisuutta siihen meidän varhaiskasvatusyhteisöön ja toimintakulttuuriin mahtuu, miten jokainen lapsi ja nuori tai työyhteisön jäsen ja ammattilainen voisi kokea joka päivä tervetulleeksi itsensä ja tuntea sitä yhteisön osallisuutta. Ja miten me saataisiin se ryhmäyttäminen myös sellaiseksi jatkuvaksi toiminnaksi siellä, että se olisi se identiteettiturvallisuus taattu. Ja sitten tietyllä tavalla se nopea reagointi kaikkeen ulos sulkemiseen on kriittisen tärkeää. Ja sitten myös se turvallinen tila niille vaikeille kysymyksille ja teemoille. Koska jos lapsi esittää kysymyksen, joka liittyy uskontoon ja sitten, tai johonkin katsomukseen tai,
tai että mitä tapahtuu mummille, kun mummi kuoli, niin jos aikuinen sivuuttaa sen, niin se hiljaisuus on ihan yhtä vahva vastaus kuin se, että et oltaisiin sanottu, istuttu siihen kannon nokkaan siellä metsässä ja sanottu, että tai siis missä nyt ollaankaan siinä tilanteessa milloinkin. Useinhan ne voi olla pukemistilanteita tai lounastilanteita. Niin tavallaan jos sen sijaan, että sivuuttaisi sen kysymyksen, niin ottaisikin sen vastaan ja kääntäisi sen vaikka, että no mitä te muut ajattelette, että no tämä onkin semmoinen asia, että ihmiset ajattelee vähän eri tavoilla siitä, että mitä kuoleman jälkeen tapahtuu, että mitä te kaikki ajattelette tästä. Niin silloin taas sitä tietoa saadaan demokratisoitua. Ja sitten lopuksi mä ajattelin, että mä mainitsen tästä tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnittelusta. Kuten te tiedätte varmasti kaikki, niin tämä toiminnallisen tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnittelun velvoite astui voimaan viime kesänä. Ja tosiaan tähän kehittämiseen kuuluu näiden asioiden edistäminen ja sitten se pitää kytkeä tähän pedagogiseen suunnitteluun ja toisaalta niin kuin myös se liittyy tietysti varhaiskasvatussuunnitelman perusteiden inklusiivisiin periaatteisiin. Ja tavallaan niin kuin, mitä me ollaan paljon pohdittu niin kuin katsomuksellisen moninaisuuden näkökulmasta on se, että miten niin kuin tavallaan toisaalta helppoa ja niin kuin miten tärkeää on huomioida myös sitä katsomuksellista moninaisuutta osana tätä prosessia. Ja jos me mietitään tasa-arvolakia esimerkiksi, niin tässähän tässä suunnittelussa prosessissa on kolme vaihetta, eli selvitys, kehittäminen ja arviointi. Ja tavallaan siitä näkökulmasta nimenomaan se on sujuvaa tehdä yhdessä tämän suunnittelun yhteydessä myös tämä varhaiskasvatuksen katsomuksellisen moninaisuuden näkökulmasta tämä suunnittelu, koska silloin tavallaan se tulee myös huomioiduksi siinä samalla. Ja lapsillahan on oikeus, mutta ei velvollisuutta osallistua siihen myös, että sitä lasten osallisuutta on hyvä miettiä myös siellä. Ja tosiaan, että jos me mietitään, että mitä on tasa-arvo, niin siinähän on kaikki sukupuolet mukana, ja että taataan yhtäläiset oikeudet ja mahdollisuudet vallan ja resurssien tasapuolisen jakautumisen näkökulmasta. Ja sitten taas yhdenvertaisuudella sitä, että kaikkien ihmisten samanarvoisuus riippumatta iästä ja kansalaisuudesta, kielestä, uskonnosta, vakaumuksesta, joten nämä tavallaan niin kuin katsomuskysymykset liittyy kiinteästi sinne yhdenvertaisuussuunnitteluun. Ja sitä kautta meidän on sitten helpompaa myös edistää yhdenvertaisuutta ja ehkäistä syrjintää siellä varhaiskasvatuksen arjessa. Ja tosiaan tuoltahan löytyy tuolta OPH:n sivustolta, tuossa on tuo linkkikin, mutta te varmasti kaikki tunnette tämän. Ja tällainen kirja me ollaan itse asiassa toimitettu siitä, että miten katsomukset näkyy eri maissa varhaiskasvatuskontekstissa ja se on tosi kiinnostavaa, sieltä oppii tosi paljon, että jos saatte käsinne, niin on tosi kiinnostavaa oppia niin kuin erilaisista tavoista ratkaista näitä hyvin universaaleja kysymyksiä. Joo, ehkä mä päätän tähän tämmöiseen kokoavaan kuvioon, eli kun me mietitään, että kaikki tavallaan liittyy kaikkiin asioihin, että sen lisäksi, että meillä on se kansainvälinen vaikka lapsen oikeuksien julistuksen taso, ja meillä on se yhteiskunnallinen, vaikka nyt tämän VASUn ja yhdenvertaisuussuunnittelman taso, ja sitten se varhaiskasvatuksen taso, niin sitten sen lisäksi meillä on myös tällaisia arjen tilanteita, joita me ollaan kutsuttu tämmöisessä artikkelissa situations of care, ja sitten events and acts of care. Eli jos meillä on vaikka, sanotaan nyt niin kuin lounastilanne, ja sitten siellä nimenomaan näitä tällaisia niin kuin tapahtumia ja toimintaa, jotka liittyy siihen lapsen kohtaamiseen, niin että miten me pystyttäisiin näillä kaikilla tasoilla huomioimaan sitä lapsen katsomusta, niin se on tavallaan se, mitä se meidän ammatillinen kehittyminen tällä saralla edellyttää. Joo, ja tosiaan näitä sit voi miettiä, että tätä samaa kuviota voi käsitellä, käyttää myös sellaisena työkaluna oman ammatillisuuden kehittämiseen. Mutta kiitos kovasti teille. Ja jos on nyt jotain kysyttävää, niin mäpä lopetan täältä nyt tuon.